Mitäs nyt näyttää mun herkulta eli kalalta? Mitäs tänään saadaan? No me tehdään tänään runsaskuitusta lohipastaa. Hienoa. Maistellaan kohta. No niin, eli täällä meillä sitten luonnollisesti tulee lohipastaan lohta. Ja niin. Sitäpä laitetaan tänne pannulle paistumaan. Ja sitten toi on tämmönen pinnotettu pannu, niin siihen ei paljon tarvita mitään öljyjä tai rasvoja. Tai vähän voi laittaa öljyä, jos haluaa. Ja sitten purjoa. Tai voisi laittaa sipulia kesäaikaan, semmoista kesäsipulia varsinainen tähän ihan yhtä mainiosti. Ja mähän nyt tässä fileoittiin tuoreen kirjolohifileen tähän näin, mutta yhtä lailla voisi sitten ostaa kaupan valmista suikaletta, jos haluaa vähän päästä helpommalla. Näin on. Nyt laitetaan sitten jo tää vesi tästä näin. Tässä on semmoinen 3 desiä vettä. Ja sitten tämmöistä, mulla on nyt kookkoset limeruokakelmaa, mutta sitten voisi olla ihan jotain muutakin kevyt kermaa tai soijakermaa, jos ei maito käy. Että ihan... Nämä saa nyt tässä olla hetken vai? Joo, tämä saa kiehahtaa ja kun tämä neste kiehahtaa, niin sitten sen jälkeen lisätään kiehuvaan nesteeseen toi pasta. Eli ja... tämä pasta valmistuu yhdessä astiassa? Kyllä, nyt ei tehdä sotkuja. Ei. Kummas pastan valitsisit? Tässä on nyt 2 runsaskuitusta. Pastaa on kukkamakaroni ja sydänmakaroni. No näin kevään kunniaksi niin otetaan kukkamakaroni. No niin, se on vaan. Eli nyt sitten suunnilleen tähän ruokaan käytetään semmoinen 4 desiä tätä kukkapastaa, jota valitsit. Näin. Ja tämähän on, huomaatko, minkä väristä se on, kauniin keltaista. Joo. Eli nyt nämä pastat myös kiehuvat jo kypsyy tässä samassa. Kyllä vaan. Eli kun tuonne kiehuvaan nesteeseen laitetaan, niin sen jälkeen katsotaan se kypsymisaika. Ja tällä se on tuon 9 minuuttia. Sitten meiltä vähän vielä mausteita taitaa puuttua siitä. Eli sitruunapippuria ajattelin tänne laittaa hieman. Se on noin teelusikka, ne kokin mitta. Kyllä mausteita kannattaa ehkä mitata, että jos ei ole kovin paljon tehnyt ruokaa. Heti kun toi tosta vähän kiehahtaa, niin laitetaan myös sinne vihanneksia. Voisi olla ihan itse pilkattua porkkanaa tai muuta, mutta kiireiset urheilijat varmaan käyttää näitä pakastevihanneksiakin mielellään. Eli näillä sitten. Eli nyt varmaan se on ollut ehkä 2 minuuttia, niin vielä semmoinen 5 minuuttia sitten. Joo. Saapi olla ja laitetaan ihan kellosta. Aika noin. Mites koppajat, koska paljon joudut tietysti, niin sitä myötä, kun lapsi kasvaa ainakin. Niin, on nyt tällä hetkellä kokkailu on kyllä semmoista yhden käden kokkailua, että täytyy nyt vähän turvautua puolivalmisteisiin, että kynttiläillalliset on nyt jäänyt elämää, että se on myönnettävä. Mutta kokkaillaan kyllä joka päivä, että pari lämmintä ruokaa kyllä tehdään. Että joo. Niin. Välillä vähän nopeammin ja välillä vähän hitaammin. Nyt maistuu ja haisee niin hyvälle, että nyt oli pakko tulla kesken jo maistumaan. Tää tuoksuu. Ai anteeksi, tuoksuu! Nyt mä puhun ihan epäammattimaisesti. No, mitä sitten tehdään? Laitetaan lisää tuoksuja. Oikee. Eli mä otan aivan ihanaa rosmariinia, joka just. Eikä tuoksu. Joo, nyt on vesi kielellä tää. Laitetaan tää toi tuoretta yrttiä joukkoon. Eli tää on nyt tosi helppo ja nopea ruoka. Mökille, veneelle, matkailuautoihin, melkein mihin vaan eli tämä on suunnistajalle hyvä, että pystyy melkein rastilla niin melkein tekemään. Joo. Trangia takataskuja. Niin, kyllä, kyllä. Mä laitan vielä tänne kurpitsan siemeniä joukkoon. Mielenkiintoinen makuvivahde, joka ei ole. Eiköhän tätä voidaan ruveta maistelemaan tästä ihan nopeasti. Lautaset jakoon vaan. Eli tämmöinen pastaruokahan ei sitten odota ruokailijaa, vaan ruokailijat odottaa sitä pastaruokaa. Ja kellon soittoa, joka tapahtuu 7 sekunnin päästä. Joo, mä olen jonossa. Hieno homma, eiköhän tuo. Nyt! Juuri näin, juuri näin.